Aloitetaan lehdistötilaisuus. Saipa Sport. Ja ensiksi Tomek Valtonen, kommenttisi tästä ottelusta. Vielä hyvin lyhyenä. Puolitoista minuuttia pelattu, tilanne on 1-0. Meillä oli takki oli tyhjä, meillä oli eilen kova peli ja se nyt tietysti ei ole mikään excuse, että tänään niin kuin henkisellä tasolla ei oltu niin kuin läsnä ja no, siinä lyhykäisyydessä turha eritellä noita maaleja tai eriä. Et me oltiin tänään huomattavasti huonompia ja meillä ei ole vara siihen, että me ei olla valmiita ennen kaikkea mentaalipuolella. Se näkyy totta kai kamppailupelaamisessa joka osa-alueella ja Saipa oli huomattavasti parempi. Ei kumminkaan niin hyvä kuin Vaasassa, että se kertoi meidän tämän illan tasosta. Mutta täytyy hattua nostaa Saipalle, että työmoraali on joukkuessa kova ja pelaajat on sitoutuneita pelaajia ja he olivat tänään kyllä valmiita ja ansaitsi 3 pistettä. Onnittelut Peksi, tärkeät 3 pinnaa, saatiin maalihanat aukeamaan ja nyt oli kyllä todellista laatua niissä laukauksissa. Joo, meillä oli taas, tiedettiin, että Sportti pelasi eilen kovan pelin Lahdessa ja oli tämä selkeä satsaus, me pitää olla alussa valmiina henkisesti ja fyysisesti tuohon peliin ja tärkeät saatiin siihen heti alkuun. Alkuun nopeasti maali, että kuitenkin tuossa pari peliä mentiin maaleita ja siitä sitten vaan tuli onnistumisia enemmän ja erittäin tärkeä voitto, että päästiin 2 tappion jälkeen takaisin voittojen tielle, että niin pikkasen vähän ylipelaamistakin meillä oli siinä yliinnokkuutta teki oman päähän merkkauksessa tulos, että me pelattiin yli ja tavallaan vastustaja pääsi toiseen aaltoon pelaamaan ja tuli niitä merkkausvirheitä ja maaliedustalla tapahtuvaa merkkausvirheitä, kun pelattiin kiekko vähän kiinnosti liikaa, että niin ne. Mutta niin muuten niin totta kai ollaan tyytyväisiä, kova viikko taas ja saatiin kuitenkin tappioputki poikki, niin tästä on hyvä ponnistaa taas eteenpäin sitten. Merkittävää oli tietysti se, että taas olla Kuroselle, Larssonille sekä Pakmanille kauden ensimmäinen maali. Tietysti Simonille hieno, kun juhlaottelussa vielä pääsee pistää yläpenttiin. No joo, ilman muuta. Taisi siitä alkuklipsestä ottaa vähän mallia, että laittoi kiekko hienosti ylänurkkaan. Totta kai hieno juttu, 5 aspeli ja maali tuohon noin. Niin. Ja tietysti sitten Kuronen, nuori kaveri, sai meille eka maali ja Larssonillakin on ollut paikkoja tuossa, niin toivottavasti se aukaisi paikkoja sieltä. Hyvä. Kysymyksiä tai kommentteja lehdistöltä? Jos ei kysymyksiä, niin kiitoksia, erinomaisen hyvää illanjatkoa ja hyvää kotimatkaa vasta. Kiitos.